jotain kuin joku muu, niin kyllä se auttaa Kyllä. useasti. Ja kyllähän siitä iso itku ja semmoinen, no varmaan itku useasti ihmisellä tulee, on sitten sukupuolesta riippumatta se, että jos sanoo, että sulla on, mä ymmärrän, että sä oot väsynyt, että kuka tahansa tuommoisessa tilanteessa olisi väsynyt. Joo. Se tuntuu ainakin monta kertaa itsestä siltä, että tietysti se pitäisi olla niitä tuntosarvia enemmänkin päässä, mutta semmoinen yksinkertainen kuuntelu kyllä minun mielestäni niin kuin pitäisi viedä kyllä asioita aika paljon pitkälle. Ja kyllä tämä, niin kuin, tämä lupa on niin kuin hieno sana minun mielestäni tähän kohtaan, koska kyllä meillä poikkeuksetta meillä on lupa huolehtia itsestämme. Näin. Se pitäisi olla ihan päivänselvää kaikille. Kyllä. Niin ja se ei ole pelkästään, että niin kuin oikeasti ollaan kiinnostuneita siitä, että mitä toiselle kuuluu, koska sehän ei meidän kulttuuriin välttämättä oikeasti kuulu se, että, niin kuin, että jos kysytään, niin voi avoimesti myös kertoa. Ja sen, varsinkin kun meille peitetään heikkoutta ja avuttomuutta. Kyllä. Ja yritetään selviytyä yksin. Sehän on meidän kulttuurissa niin syvällä, että semmoista kulttuuria voitaisiin vaikka työpaikoillakin murtaa, että ihan oikeasti voitaisiin kertoa avoimesti ja puhua avoimesti siitä väsymyksestä ja haasteista ja vaatimuksista ja niin edelleen. Ja, mikä sen mukavampaa työyhteisössä kuin se, että voitaisiin ihan oikeasti jakaa myös tätä asiaa. Se olisi mun mielestä erinomainen niin kuin tämmöinen yhteisöllinen asia, mitä tarvittaisiin siellä työpaikalla. Ja kun tästä puhuttiin itse asiassa aikaisemminkin tuossa jo, niin meiltä puuttuu sitä, niin kuin paljon sitä työssä tekemistä ja yhdessä niin kuin miettimistä. Että siinä olisi kyllä niin kuin ihan oikeasti, siinä olisi usealle henkilölle työtä niin kuin keksiäkseen niin kuin tätä, että miten sitä yhteisöllisyyttä pidetään yllä. Meillä se on niin kuin todella. Se on valitettavan niin kuin alhaisella tasolla edelleenkin, vaikka sitä paljon puhutaan, mutta käytännössä ei oikein tunnu, että ei tapahdu mitään. Niinpä. Se on iso kulttuurimuutos. Se on iso kulttuurimuutos ja jälleen kerran, että kyllähän se meistä itsestä pitää lähteä. Että meidän pitää vaatimalla vaatia näitä asioita ja silloin se ainoastaan menee eteenpäin. Muuten me ei saada ikinä tätä kulttuuria muuttumaan. Näin se on.